will. I know. I will. Hey, bless you. Bless you. Yeah. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Love you. Awesome. Love you, man. Bless you. I can't shake all your hands right now. I'll pray for you in a little bit. Mä rukoilen teidän puolesta kohta, mutta tämä on tärkeä hetki. Love you. Bless you. Oh my goodness, you guys remind me of my daughters. Bless you. Bless you. Bless you. Bless you. Love you guys. Te olette rakkaita. Yay. Bless you. Bless you. Bless you. Love you. Okay. Awesome. Whew. I'm not doing good with time right now. Mulla ei mene nyt ajan suhteen oikein hyvin. So please forgive me if I mess it up. Joten antakaa mulle anteeksi, jos mä taas sotken. Because I wanted to... Yeah, but... Okay. How long do I have for the TV? I really am sorry. I love you. Huh? Taas vähän säädetään, mutta se on ihan okei. Okay, awesome. Because what I wanted to do is I wanted to tell you about my wife. Mä halusin kertoa teille mun vaimostani, muistatteko? I wanted to tell you how this started. Halusin kertoa, okay? Kuinka kaikki alkoi. Love you. All right. Okay. I want to share a scripture with you. Nyt mä haluan ottaa Raamatusta yhden paikan. Right here in 2 Timothy chapter 2. No niin, toinen kirja Timoteukselle siis lähtee. I'd like to share a scripture with you. Nyt haluaisin jakaa kanssanne Raamatun paikan. Okay, sorry. It's okay. People are saying, is that what I'm going to get when he prays for me? Ihmiset sanoo, että tohtaako mä saan sit, kun se rukoilee mun puolesta. People walk out of here. Ihmiset lähtee ovista ulos. Okay. Here's what I'm going to do. No nyt tehdään näin. I'm going to read two verses at a time. Mä luen kaksi jaetta kerrallansa. This is 2 Timothy 2. Eli toinen kirja Timoteukselle luku 2. Verse 1 and 2. Jakeet 1 ja 2. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Jesus, that is in Christ Jesus, and the things that you've heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others. Vahvistu siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Mitä olet monien todistajien läsnä ollessa minulta kuullut, usko se luotettaville ihmisille, jotka sitten kykenevät opettamaan muitakin. You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Kärsi vaivaa niin kuin Kristuksen Jeesuksen hyvä sotilas. No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier. Verse 4. Ei kukaan, joka palvelee sotilaana, sekaannu jokapäiväisen elatuksen toimiin, sillä hän tahtoo olla mieliksi sille, joka on hänet pestannut. And also, if anyone competes in athletics, he's not crowned unless he competes according to the rules. Eihän sitäkään, joka kilpailee, seppelöidä, ellei hän kilpaile sääntöjen mukaisesti. The hardworking farmer must be first to partake of the crops. Consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things. Maamiehen, joka näkee vaivaa, tulee ensimmäisenä saada osansa sadosta. Tarkkaa, mitä sanon. Herra antaa sinulle ymmärrystä kaikkeen. Remember that Jesus Christ, the seed of David, was raised from the dead according to my gospel, of which I suffered trouble as an evildoer, even to the point of chains, but the word of God is not chained. Muista Jeesusta Kristusta, Daavidin jälkeläistä, joka on herätetty kuolleista minun julistamani evankeliumin mukaan. Sen julistamisessa minä kärsin vaivaa aina kahleisiin asti kuin pahan tekijä, mutta Jumalan sanaa ei ole kahlehdittu. Therefore I endure all things for the sake of the elect, that they may also obtain the salvation which is in Christ Jesus with eternal glory.
Siitä syystä kestän kaiken valittujen tähden, jotta hekin saavuttaisivat pelastuksen Jeesuksessa Kristuksessa ja sen mukana ikuisen kirkkauden. There's a lot in there. Siinä on paljon asiaa. The reality of this gospel. Tämän evankeliumin tosiasia, totuus. Is sometimes a problem to those people around you that don't believe. On usein ongelma sun ympärillä oleville ihmisille, jotka eivät usko. I've heard it said that there is such a thing as an unbelieving believer. Olen kuullut sanottavan, että voi olla tällainen epäuskoinen uskovainen. And an unbelieving believer is one that believes enough to get to heaven. Epäuskoinen uskova uskoo riittävästi päästäkseen taivaaseen. That one day they'll get to heaven. Eräänä päivänä he pääsevät taivaaseen. But they don't believe enough for heaven to get into them. Mutta he eivät usko riittävästi niin, että taivas voisi tulla heihin. A believing believer, uskovainen uskova, is one that believes that heaven got into them. On sellainen, joka uskoo, että taivas on tullut heihin. So that they can destroy hell until they get to heaven. Jotta he voivat tuhota helvettiä päästäkseen taivaaseen. An unbelieving believer, epäuskovainen uskova, lives with a basket on their head. Elää sellainen kori päänsä päällä. Afraid to shine and afraid to speak. He pelkäävät loistaa ja puhua. Afraid to talk about Jesus. He pelkäävät puhua Jeesuksesta. Afraid to share the truth of the gospel. He pelkäävät jakaa evankeliumin totuutta. He starts it out with be strong in the grace that's in Jesus Christ. Se alkaa siitä, että ole vahva siinä totuudessa, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. It says that we have to endure hardship. Sanotaan, että meidän täytyy kestää koettelemuksia. Because no one that has enlisted into the army. Koska jokainen, joka on tullut mukaan armeijaan, gets into affairs of this world. Ei voi, kukaan ei voi sekaantua tämän maailman asioihin. In order that we may please the one that we've enlisted to. Sen vuoksi, että voisimme miellyttää sitä, joka meidät on armeijan kutsunut. So it's talking about warfare. Tässä puhutaan siis taistelusta. But it's talking about who we're in war from. Mutta siinä sanotaan, että kenestä ja mistä me ollaan. See, we have engaged ourselves into an army, into war. Me ollaan liitytty sotaa varten tähän taistelujoukkoon. But we represent the King of Glory. Mutta me edustetaan kirkkauden kuningasta. And Jesus is the one whom we represent. Jeesus on se, ketä me edustetaan. See, what happens is we suffer for doing good. Me kärsitään, kun me tehdään hyvää. We suffer for doing good. Me kärsitään, kun me tehdään hyvää. And it's commendable before God. Ja Jumalan edessä se on mieluisaa. If you suffer for doing good, it's awesome before the Father. Jos sä kärsit, kun sä teet hyvää, niin Jumala mielistyy siihen. It says another part in the Bible that if you're beaten for your faults, that's not good. Toisessa kohtaa Raamatussa sanotaan, että jos sä kärsit sun omien vikojesi vuoksi, niin se ei ole hyvä juttu. But if you suffer for doing good, mutta jos sä kärsit, kun sä teet hyvää, it's commendable before the Father. Niin silloin se on isän edessä mieluisaa. See, when I got saved and my wife got saved, kun mä tulin uskoon ja vaimoni myös, and you guys heard the testimony, right? Te olette kuullut tämän todistuksen, eikö totta? I came home and we got married. Mä tulin kotiin ja sitten me mentiin naimisiin. And I told you what happened at our wedding in between first and second service. Kerroin, kuinka me mentiin naimisiin seurakunnan ensimmäisen ja toisen kokouksen välissä. Her mom was crying tears of anger. Mun tuleva anoppini itki vihan ja kiukun kyyneliä. Her stepdad couldn't stand me, cussed me out in church. Vaimoni isäpuoli ei voinut kestää mua ja hän kirosi mua siellä seurakunnassa. See, I heard everyone. Mä kuulin kyllä kuinka kaikki. And so no one believed that this thing was real. Kaikki sanoivat ja kukaan ei uskonut, että tämä voisi olla totta, tämä mitä on tapahtunut. Nobody. Ei kukaan. Except me, paitsi minä, Jesus, Jeesus, the pastor, pastori, my daughter, tyttäreni, and my wife, ja vaimoni. Period. Ja siihen loppu. Everybody else was completely against me. Kaikki muut oli täysin mua vastaan. But God was for me. Mutta Jumala oli mun puolella. And I was so excited with that right there. Ja se innosti mua niin valtavasti. So what happened? No mitä tapahtui sitten? Was about a week and a half later.
Noin puolitoista viikkoa myöhemmin. I went to a healing service at that church. Mä menin siihen seurakuntaan parantumiskokoukseen. I had no idea that God wanted to heal people. Ei mulla ollut mitään aavistustakaan, että Jumala haluaa parantaa. I'm like, this is crazy. Mä ajattelin, että tää on ihan hullua. But then he said, well, yeah, well, these signs follow them that believe. Mutta siellä sanotaan, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. I said, dude, I'm a believer. Mä sanoin, hei, mähän oon uskova. He said, yeah, you are. Kyllä, niin sä ootkin. I said, oh. Mä sanoin, oh. Just simple, like a child. Ihan yksinkertaisesti, niin kuin lapsi. Like a kid in a candy store. Niin kuin lapsi karkkikaupassa. Oh. I was so excited. Mä olin niin innoissani. Somebody came into that healing service that day. Joku tuli siihen parantumiskokoukseen sinä päivänä. Who had leukemia? Jolla oli leukemia. It was one of 50 people, 50 cases in the world. Maailmassa oli vastaavanlaista leukemian tyyppiä sairastavia noin 50 henkeä. And every case, all 49 other cases, the people died. Ja kaikki ne muut 49 tapausta olivat jo kuolleet. So I'm listening to these people in this healing service. No, mä kuuntelen näitä ihmisiä siellä parantumiskokouksessa. And they come up to Dan, the guy that I met in church that day. He tulee sitten Danin, tämän tyypin luo, jonka mä tapasin siellä seurakunnassa. And they said, we are very skeptical. He tulee Danin luo ja sanoo, että me ollaan tosi epäileväisiä. They said, is that going to matter? He sanoo, että no, onko sillä mitään väliä? Because honestly, we don't have any other options. Koska eihän meillä oikeasti ole muuta vaihtoehtoa. Dan said, absolutely not. Dan sanoi, että ei ole väliä. I sat back and said, oh my goodness, what is that? Mä olin ihan, että ei ole totta, mitäs tää on? That was faith. Se oli uskoa. I looked at Dan, he goes, just let me pray for you. Mä katsoin Dania ja hän sanoi, että anna mä vaan rukoilen sun puolesta. So he doesn't pray in the name of Jesus. Hän ei rukoilu, että Jeesuksen nimessä. He just prays, Father, I thank you in the name of Jesus. Hän rukoilee, että Isä, mä kiitän sua Jeesuksen nimessä. Leukemia, I command you get out in Jesus name. Leukemia, mä käsken sua lähtemään pois Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. That was it. Ja siinä se. I went, wow. Mä olin, että wow. He goes, the guy goes, is that it? Ja se tyyppi oli, että no, siinäkö kaikki? He goes, yep, go back to the doctor and get checked. Joo, vellääkärille ja tarkistaanko kaikki kunnossa. To me, I was like, that was cool. Mulle se oli ihan, että hei, wow, toi oli tosi siisti. But a week later, mut viikko sen jälkeen, the report came in, tuli todistus, that he went back to the doctors, että tämä henkilö oli mennyt takaisin lääkärin, and leukemia was completely gone from this man's ja life. Leukemia oli täysin hävinnyt hänen elämästään. I said, oh my goodness. Mä sanoin, että oi hyvänen aika. I'm praying for everybody. Mä rukoilen kyllä nyt kaikkien puolesta. I did. Ja niin mä tein. And I was so like, oh, this is going to be awesome. Mä olin ihan, että hei, tästä tulee niin siistiä. Now, because I left Teen Challenge 10 months early. Mä olin lähtenyt sieltä Teen Challenge-ohjelmasta 10 kuukautta liian aikaisin. At that church, I wasn't allowed to pray for anybody. Niin siellä seurakunnassa mulla ei ollut lupa rukoilla kenenkään puolesta. And I was okay with that. Ja mulle se oli ihan okei. But nobody could stop me in the grocery store. Mutta kukaan ei voinut pysäyttää mua ruokakaupassa. And here's what I said. Ja näin mä sanoin. I said, if Jesus is healing people in the church, why wouldn't he do it out there? Mä sanoin, että hei, jos Jeesus parantaa ihmisiä seurakunnassa, miksi hän ei tekisi sitä muuallakin? I didn't have any models. Ei mulla ollut mitään roolimalleja. Except Jesus. Paitsi Jeesus. And when I read in the Bible. Ja kun mä luin Raamattua. Jesus healed people everywhere he went. Jeesus paransi kaikkia, minne hän menikin. I'm like, okay. Mä olin, no okay. So, first time we go to, do you guys have Walmart here? No, we don't. Okay, but you know what it is. Te tiedätte kyllä, they mikä sell Walmart. Everything. Tämmönen okay. Kauppa, joka myy kaikenlaista, iso ketju. So I went with my wife and my daughter, we went to Walmart. Joten mä ja perheeni mentiin Walmartiin. And we're pushing the cart. Työnnetään siellä ostoskärryä. And I saw somebody in a walker. Ja sit mä näen, kuinka siellä eräs henkilö kulkee semmoisen kävelytuen kanssa. My wife has the cart. Vaimollani on ostoskärryt. My daughter's right here. Tyttäreni on tässä. I'm right here. Ja mä oon sit siinä vieressä. And the lady's right there. Ja nainen on siinä vieressä. I just went, oh. Mä menin vaan, oh. I said, and my daughter followed me. Tyttäreni seurasi mua. I said, honey, can we pray for you? Mä kysyin tältä rouvalta, että hei kulta, saataisko me rukoilla sun puolesta? She said, why?
Hän sanoi, no miksi? I said, because the Bible says these signs follow them that believe. Koska Raamattu sanoo, että nämä merkit seuraa niitä, jotka uskovat. It's in Mark 16, it's the truth. Markus 16, se on totuus. She goes, oh, okay, nainen, not right here. Nainen oli, no, okay, mutta ei tässä. I said, come on, the worst that can happen is nothing. Mä sanoin, että hei, come on, pahin mitä voi tapahtua, ettei tapahdu mitään. That's really what I said. Näin mä oikeasti sanoin. She goes, okay. Nainen sanoi, että no, okay. So my daughter looked at me, she goes, daddy? Tyttäreni katsoo mua ja sanoo, että isi, what are we doing? Mitä me oikein tehdään? I said, honey, we're gonna pray for her. Mä sanoin, että hei, kulta, me rukoillaan tämän naisen puolesta. She goes, okay. Nainen sanoi, no, okay. I said, in the name of Jesus, I command whatever this is that's bothering you to get out. Mä sanoin, että Jeesuksen nimessä, se mikä ikinä sua vaivaakaan, niin sen pitää lähteä. Jesus name. Jeesuksen nimessä. She goes, oh honey, thanks for trying. Hän sanoi, että oi, kiitos kulta, kiva kun yritit. And I said, all right, bless you. Mä sanoin, että jes, hieno siunausta sullekin. My first time praying for anybody. Tää oli mun eka kerta, kun mä rukoilin kenenkään puolesta. And she walked on. Nainen lähti jatkaa matkansa. Slowly. Hitaasti. And I didn't see anything at all. Mä en nähnyt yhtään mitään. And then I went and looked and my wife was shopping. Sitten mä mentiin etsimään vaimoa, joka jatkoi shoppailua. So I just looked for more people to pray for. No mä taas etsin lisää ihmisiä, kenen puolesta rukoilla. So that night, that day in the shopping store. Sinä iltana siellä kaupassa. We probably prayed for 8 or 9 people. Me rukoiltiin ehkä 8-9 henkilön puolesta. And we couldn't find my wife anywhere. Ei me löydetty mun vaimoa sit mistään. So I was like, where did mommy go? Ja mä olin sitten ajatellut, hei, minnekä äiti meni? I don't know, daddy, but we gotta find her. Isi, en mä tiedä, mutta meidän pitää löytää äiti. We did find her. No kyllä me löydettiinkin hänet. An hour and a half later. Puolitoista tuntia myöhemmin. In the car. Autosta. Really, really mad. Tosi, tosi vihaisena. Really mad. Tosi vihaisena. She said, what have you been doing? Hän sanoi, että mitä ihmettä sä oot tehnyt? My daughter goes, we're praying for people. Mun tyttö on, että me ollaan rukoiltu ihmisten puolesta. My wife goes, why? Vaimoni, että miksi? I'm gonna teach you something really valuable right now. Nyt mä opetan teille jotain tosi arvokasta. You have to determine in your heart. Sun täytyy tehdä sydämessäsi nyt päätös. To never allow what people don't see. Et anna koskaan sen, mitä toiset eivät näe. To influence what you see. Vaikuttaa siihen, mitä sinä näet. I'm saying this to you because many of you are going to have family members that are going to react this way. Mä sanon tän, koska monille teille tulee olemaan kotiväen kanssa vähän tämmöisiä reaktioita. Like one of the promises of the Bible is 2 Timothy 3:12. Toinen Timoteuskirje 3:12 antaa yhden lupauksen. It says all of those that desire to live godly. Ne kaikki, jotka haluavat elää jumalisesti, will suffer persecution. Tulevat kärsimään vainoa. It's a promise from the Father. Se on lupaus isältä. Notice how it didn't say for all those that desire to talk godly. Siinä ei sanota, että lupaus on niille, jotka haluaa puhua jumalisesti. Notice how it doesn't say for all those who desire to quote scripture godly. Tai ne, jotka haluaa lainata Raamatun paikkoja hyvin jumalisella tavalla. That doesn't bring a lot of persecution. Ei se tuo paljon vainoa. In some places it will, but in most places it won't. No ehkä joissain paikoissa, mutta useimmissa ei. You start to pray for people and believe in the supernatural. Kun sä alat rukoilla ihmisten puolesta ja uskoa yliluonnolliseen. And you will find out how many people are very uncomfortable with that. Niin silloin näet, kuinka monella on vähän vaikeeta tämän jutun kanssa. Because you are now forcing them to make a decision. Koska sä pakotat heitä tekemään päätöksen. You are saying you either are completely for this, Jesus. Sä sanot, että sä oot joko täysillä tämän Jeesuksen puolesta. Or you've got to fight against it with everything you are. Tai sit sä taistelet kaikella, mitä sulla on, sitä vastaan. So that's what happened with my wife. No näin tapahtui mun vaimoni kohdalla. So that was the first day. Tää oli eka päivä. She screamed at me the whole way home. Hän huusi mulle koko kotimatkan kaupasta. This is my best friend. Tää on mun paras kaverini. This is the one that I tormented for 9 years. Tää on se, jota mä oikein niinku kidutin. We just got married. Me oltiin menty just naimisiin. She's my best friend ever. Hän on mun parhain ystäväni. She yells at me the whole way home. Hän huutaa mulle koko kotimatkan. I go home, I pack the groceries away.
Mennään kotiin ja otetaan sitten tavarat, laitetaan I'll ne pois. Go back in the bedroom. Mä menen sitten makuuhuoneeseen. And I shut the door. Laitan oven kiinni. And I got on my knees. Mä menen polvilleni. And I said, God. Ja sanon, Jumala. I need help. Mä tarvitsen apua. The Holy Spirit's called a helper. Pyhä henkeähän sanotaan auttajaksi. I really need your help right now. Mä todellakin tarvitsen sun apua just nyt. I did not pray that God would touch my wife for me. En rukoillut, että Jumala koskettaisi vaimoani mun takia. I prayed that God would continue to show me who I am. Mä rukoilin, että Jumala jatkaisi sen näyttämistä, kuka minä olen. And I prayed that God would open up her eyes to who she is as a daughter. Ja mä rukoilin, että Jumala avaisi vaimoni silmät näkemään, kuka hän on Jumalan tyttärenä. I didn't say, God, change her life so that my life gets better. En sano, että Jumala muuta mun vaimon elämä, jotta mun elämästä tulee vähän parempaa. That's what a lot of people do. Näin monet tekee. God, if you just touch my life would be easier. Jumala, jos sä kosketat tota mun vaimoa, niin silloin mun elämästä tulee helpompaa. God, if you touch my family, then maybe I could live for you. Jumala, jos sä kosketat mun perhettä, niin ehkä mä voin sitten elää sulle. That's not how this works, guys. Ei tää tällä tavalla toimi. So I just kept continuing to pray that way. Mä jatkoin tällaista rukousta. I said in my heart, I'm gonna pray for 9 to 12 people every day. Sanoin sydämessäni, että mä aion rukoilla päivittäin 9-12 ihmisen puolesta. I just said it. I said, I'm going to pray for 9 to 12 people every day. Mä sanoin, että näin mä tuun rukoilemaan. Remember I got my job? Muistatko, kun mä sain mun työpaikan? Remember I told you about my hard hat? Kerroin teille mun kypärästä. I'm working with construction guys. Mä teen töitä rakennusmiesten kanssa. They are not believers. Ne ei oo uskovaisia. I'm going to pray for them anyway. No mä rukoilen heidän puolestaan silti. Constant. Jatkuva. So what? No entäs sitten? What are you gonna do? Mitä sä teet? You can't kill me. Et sä voit tappaa mua. I laid down my life. Mä oon laittanut oma elämäni syrjään. I gave my life to God. Mä annoin elämäni Jumalalle. It's awesome. Se on mahtavaa. It's powerful. Se on voimallista. It's amazing. Se on ihmeellistä. He's Lord and you're not. Hän on Herra ja sä et oo. I'm excited about that. Mä oon tosi innostunut tästä. So I'm praying for at least 9 people every day. Mä rukoilen vähintään 9 ihmisen puolesta päivittäin. One week into this. Kun mä oon näin tehnyt viikon ajan. My wife said, I will never go in public with you again. Vaimoni sanoi, että mä en koskaan enää lähde sun kanssa minnekään julkiselle paikalle. It sounds funny, but she was serious. Tää kuulostaa nyt ehkä vähän hauskalta, mutta hän oli ihan tosissaan. So she wouldn't go out of the house with me at all. Vaimoni ei siis todellakaan lähtenyt kotoa minnekään mun kanssa. So I'm praying for an average of 10 people every day. Mä rukoilen keskimäärin 10 ihmisen puolesta päivittäin. And you know what? A whole week went by. Ja tiedätkö, koko viikko meni. I prayed for about 70 people. Rukoilin noin 70 ihmisen puolesta. And didn't see anybody healed. Enkä nähnyt kenenkään paranevan. There were Christians that I knew at church. Mä tiesin, että he oli kristitty. Mä tunsin, että seurakunnasta oli kristittyjä. They told me things like, you can't just pray for everybody, man. He sanoi mulle, että et sä voin ihan kenen tahansa puolesta rukoilla. Do you know what kind of doors you're opening? Tiedät sä, minkälaisia ovia sä avaat? But to me, that was fear. Mutta mulle tää puhui pelosta. They said, you have to pray. You can only go out 2 by 2. He sanoi, että sun pitää mennä ja olla parin kanssa. That sounded like fear to me too. No tääkin kuulosti mun mielestä pelolta. I'm going out with 3. God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. He's with me. Mä menen kolmistaan. Isä Jumala, Poika Jumala ja Pyhä Henki Jumala, niin hän on mun kanssa. So 2 weeks go by, nobody's healed and my wife can't stand the fact that I'm praying for people. 2 viikkoa menee, mitään ei tapahdu, vaimoni ei kestä sitä, että mä rukoilen ihmisten puolesta. She's calling her mother for counsel. Hän soittaa äidilleen tällaisen sielunhoitopuhelun. You know what her mom's saying? Tiedätkö, mitä äiti sanoo? Now do you see what you've done? Näet sä nyt, mitä sä oot tehnyt? Now do you see you threw your life away? Näetkö, kuinka sä oot heittänyt sun elämä ihan hukkaan? Look what you got yourself into now. Katso, mihin sä oot pistänyt itsesi. Stepdad, I told you should have never married him. Ja isäpuoli, mähän sanoin, sun ois koskaan pitänyt mennä naimisiin ton kanssa. That man's a loser. Toi kaveri on ihan looseri. My wife said, yeah, but he's working. Vaimoni sanoi, että joo, mutta se tekee nyt töitä. He stays in the bedroom almost the whole time. Hän on siellä makuuhuoneessa ja pysyttelee siellä melkein koko ajan. All he does is read the Bible. Hän vain pelkästään lukee Raamattua. He prays for us. Hän rukoilee meidän puolesta. He doesn't swear anymore. It's gone. Hän ei enää kiroile. He's completely different.
Hän on aivan erilainen. I just can't stand that he wants to pray for people. Mä en vaan kestä sitä, että hän haluaa rukoilla ihmisten puolesta. He's not a pastor. Hän ei ole mikään pastori. I don't know who he thinks he is. En tiedä, kuka hän luulee olevansa. I never told my wife, hey, listen, you're wrong. En koskaan sanonut vaimolle, että hei, kuuntele, sä oot ihan väärässä. And I'm right. Ja mä olen oikeassa. I never told my wife, hey, listen, you need to submit to me. En sanonut vaimolle, että hei, kuuntele, sun pitää alistua mulle. After all, I'm the head of this house. Koska mähän oon tämän perheen pää. Never. En koskaan. Ever. En ikinä. That's twisted. Se on ihan that's sekaisin. Control and that's manipulation. Se on manipulointia ja kontrollointia. I just went back in my bedroom and sought my father. Mä menin takaisin sinne makuuhuoneen ja etsin isääni. Because God says if you seek him in secret, he'll reward you with him in the open. Koska Raamattu sanoo, että jos sä etsit häntä salaisessa paikassa, niin hän palkitsee sut avoimesti. So 2 weeks go by, 3 weeks go by, not one person is healed. 2 viikkoa menee, 3 viikkoa menee, eikä yksikään ihminen parane. I've prayed for 200 and some people. Mä oon rukoillut noin 200 ihmisen puolesta. Not one person manifested healing. Eikä yksikään niistä parantunut. People said, what'd you do? Ihmiset sanoivat, no mitä sä teit? You have to never, ever, ever allow your experience to dictate what the word says. Älä koskaan, milloinkaan anna sen sanella, mitä sä koet, mitä totuus sanoo. You have to allow the word of God to dictate your experience. Anna Jumalan sanan sanella se, mitä sä koet. If you have something happen in your life that doesn't line up with the word. Jos sun elämässä tapahtuu jotain sellaista, mikä ei ole Jumalan sanan mukaisessa linjassa. You seek God on your knees till it does happen. Niin mene polvillesi, etsi Jumalan tahtoa, kunnes ne on yhdessä linjassa. Till the word happens. Kunnes sana toteutuu. That's what I did. No näin mä tein. A month go by, nothing. Kuukausi menee, ei mitään. A month and a half goes by and not one person's healed. Puolitoista kuukautta ei vieläkään kukaan ei parane. 2 months go by, nothing. 2 kuukautta ei mitään. That's crazy, right? Eikö tää ole ihan hullua? That's like 400 to 500 people. Nyt puhutaan noin 400-500 ihmisestä. Nothing. My wife thinks I'm crazy. Ei mitään. Vaimoni ajattelee, että mä oon ihan hullu. My daughter is with me most times praying for people. Tyttäreni on useimmiten mun kanssa rukoilemassa ihmisten puolesta. We're not seeing anything happen. Me ei nähdä mitään tapahtuvan. People at church are telling me why I shouldn't be praying for people. Ihmiset seurakunnassa sanoo, miksi mun ei pitäisi rukoilla toisten puolesta. They told me, now, don't you realize that this just isn't your gift? He sanoo mulle, että no, etkö sä jo ymmärrä, että tää ei vaan oo sun lahja? I understand. No mä ymmärrän. Except the Bible says. Mutta Raamattu sanoo. These signs will follow them that believe. Ne merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Jesus said, he who believes in me. Jeesus sanoi, että se joka uskoo minuun. The same things that I do, he's gonna do. Samat asiat, joita minä teen, niin hänkin tekee. And greater things. Ja suurempiakin. That's pretty awesome. Se on aika mahtavaa. People have tried to explain that one away. Ihmiset on yrittänyt selitellä tämän kohdan pois. No way, dude. I'm going with what Jesus said. Hei, ei käy. Mä otan kiinni siitä, mitä Jeesus sanoi. 2.5 months go by, nothing. 2.5 kuukautta ja mitään ei tapahdu. 3 months go by, nobody's healed. 3 kuukautta kukaan ei parane. Still diligent praying for an average of 10 people every day, no matter what. Ja silti mä uskollisesti jatkan rukoilemista päivittäin noin 10 ihmisen puolesta. Where is our perseverance? Missä on meidän kestävyys? Where is our pressing through? Missä on meidän läpi meneminen? Where is the one that wouldn't settle for anything less than what the word of God says? Missä on se, joka ei tyydy mihinkään muuhun kuin mitä Jumalan sana sanoo? I'm just being diligent as a son of my father. Mä olen uskollinen ja kuulijainen sille, mitä mun isäni sanoo. So, 3.5 months go by. 3.5 kuukautta kuluu. I'm at work one day. Eräänä päivänä mä olen töissä. And I'm working inside of a guard shack. Ja mä olen sitten semmosessa vajassa. For the pipeline company. Se putkifirma, jolle mä työskentelen. And up pulls a truck driver. Ja sitten sinne tulee rekkakuski. Now see, some people would say that's a boring job, just looking at truck numbers when they go by. No joku sitten ajattelee, että no onpas tylsä homma istua jossain kopissa ja katsoa, kun rekat ajaa ohi. Not for this guy. Mut ei mulle. No. I got all that time. Mulla oli kaikki se aika.
Me and the Bible have become really close friends. Minä ja Raamattu, meistä on tullut tosi läheisiä ystäviä. If I've got 20 minutes till another truck comes by. Jos menee 20 boom. Minuuttia ennen kuin seuraava rekka menee ohi, niin boom. I'm in the word, man. Mä oon siellä sanassa. God, show me, teach me, help me, teach me, father me. Jumala, opeta mua, näytä mua, oon mulle isä. And then all of a sudden, this truck driver pulls up. Sitten yhtäkkiä joku rekkakuski tulee siihen. He gets out of the truck. Tulee pois sieltä rekastaan. And I think this thought. Ja sit mä ajattelen tällaisen ajatuksen. And the thought is he has two herniated discs and sciatic nerve damage down his right leg. Ajatus on se, että hänellä on välilevyn pullistuma ja sitten ischiashermo vasemmassa jalassa jotenkin kipeä. I'm not smart enough to think that way. No mä en ole tarpeeksi fiksu ajatellakseni itse tällaista. I don't even know what this is. En mä edes tiedä, mitä tää on. No one taught me about a word of knowledge. Ei kukaan opettanut mulle mitään tiedon sanoista. I just knew this and didn't know why I was thinking about it. Mä vaan ajattelin sen, enkä tiedä, miksi niin tein. So the guy comes up. No sit tää tyyppi tulee mun luo. Hey, man. Mä sanoin, että hei. This is gonna sound weird. Tää nyt kuulostaa pikkusen hassulta. Do you have two herniated discs in your back? Onko sulla kaksi välilevyn pullistumaa siellä selässäsi? Yes, I do. Joo, on. I went, really? Onko totta? I said, you got sciatic nerve damage in your right leg? Onko siellä oikeassa jalassa ischiashermovaurioita? He said, yes, it's terrible. Joo, se on ihan hirveetä. I go, oh my gosh, come into my guard shack. Mä olin, että apua, hei, tuu tänne mun vajaani. I opened the Bible to Mark 16. Mä avaan Raamatun sitten Markus 16 kohdalle. I said, get this. Look at this right here. Mä sanoin, hei, kato mitä tässä on. I said, red letters means that Jesus is talking. Punaiset kirjaimet tarkoittaa, että Jeesus puhuu. I said, are you a Christian? Mä kysyin, että ootko sä kristitty? He said, no, I'm Catholic. Ei, kun mä oon katolinen. I said, okay. No, okay. I said, Jesus is talking. No, Jeesus puhuu. See, at the wedding of Cana. Kaanaan häissä. It's amazing. Tää tarina on ihmeellinen. It's where Jesus had his first miracle happen. Siellä Jeesuksen ensimmäinen ihme tapahtui. And his mother was there. Hänen äitinsä oli paikalla. If anybody knew that Jesus was the one, it would have been her. Jos joku tiesi, että Jeesus on se yksi voideltu, niin no, se oli äiti. Nobody else ever got pregnant by God. Kukaan ei ollut aiemmin tullut Jumalan tehdyn raskaaksi tämmöistä ihmistä. You would know for sure. No, jos näin tapahtuisi, niin kyllä sä silloin tietisit, että tässä on jotain erityistä. So they came to Mary and they said they ran out of wine. No, sit palvelijat tulee sinne Maria luo ja hei, viini on loppunut. Mary is still just as pregnant with Jesus 30 years after he was born. 30 vuotta sen jälkeen, kun Jeesus oli jo syntynyt, niin Maria oli edelleen yhtä raskaana hänestä. She knows that he's the son of God. Hän tietää, että Jeesus on Jumalan poika. She knows that he's the only one that could possibly change the situation. Maria on ainut, joka tietää, että Jeesus on se, joka voi muuttaa tämän tilanteen. Ainut, joka voi muuttaa. So she goes to Jesus and says they ran out of wine. No hän menee sitten palvelijoiden luo, että nyt on viini loppunut ja sitten mennään Jeesuksen luo. Jesus says, what does that have to do with me? My time hasn't come yet. Jeesus sanoo, no mitä silloin mun kanssa tekemistä? Ei mun aikani vielä ole. Now Jesus only said the things that the Father was saying. Jeesus sanoi ainoastaan asioita, joita hän kuuli isän sanovan. So when he said that, that means the Father said, son, it's not your time. Kun Jeesus sanoi näin Marialle, niin hän kuuli, mitä isä sanoi, että nyt ei ole vielä aika. But Mary couldn't handle it anymore. Mutta Maria ei enää pystynyt pidättelemään. She just turns to the servants. Hän kääntyy sinne palvelijoiden puoleen. She said, do whatever Jesus tells you. Ja sanoi, että tehkää mitä ikinä Jeesus pyytää. Jesus then turned the water into wine. Sitten Jeesus muutti veden viiniksi. So Mary pulled into her day. Joten Maria what would have been reserved for another day. Otti kiinni jostain sellaisesta, mikä oli varattu jollekin myöhemmälle ajalle. Because of the hunger of her heart for now. Koska hänen sydämessään oli nälkä nähdä sen nyt. So that's good news for us. Tää on meille hyviä uutisia. Because if you are hungry. Koska jos sä olet nälkäinen. You can pull into your day now, today. Niin sä voit ottaa kiinni ja vetää sun päivääsi tänään. What could have been reserved for years from now. Sitä, mikä oli varattu vasta vuosien päähän. Her hunger shifted the father's heart right then. Marian nälkä muutti sen, mitä isä oli suunnitellut tapahtuvaksi sinä hetkenä.
So I said to this guy, hey, listen. No, mä sanoin tälle tyypille, että hei, kuuntele. We just need to do whatever Jesus tells us. Meidän pitää tehdä nyt, mitä ikinä Jeesus sit sanookin. He goes, okay. Ja kavereita, joo, okay. I said, come on, man, your back is sick. Look. Mä sanoin, että hei, sun selkä on kipeä. He goes, what do we do? Mitä me tehdään nyt? I said, we just pray. Mä sanoin, että no, hei, mä vaan rukoillaan. He goes, okay. Ja mies sanoi, että joo. He just looked at me. Hän katsoi mua. I said, come on, in the name of Jesus. Mä sanoin, että Jeesuksen nimessä. I command these two discs to be healed. Mä käsken näitä välilevyjä tulemaan kuntoon. And sciatic nerve damage to go in Jesus' name. Ja issias hermon vaivaa lähtemään Jeesuksen nimessä. He says, what now? Ja mies kysyy, no mitä nyt? I said, bend over and check. Ja sit mä sanoin, no kumarru ja kokeile. He bends over, comes back home and he goes, you have a power! Hän kumartuu, nousee ylös, sanoo, sulla on voima! I go, no, it's Jesus. Eikö se ole Jeesus? I said, he's the one. Hän on se, joka tekee. He goes, you have a power. Ja mies tsekkailee sillä, hei, sulla on voimaa. I said, no, it's the Holy Spirit. Ei, kun se on Pyhä Henki. He loves you. Hän rakastaa sua. Okay. Oh, he's crying. Hän itkee. Hug him, tell him about Jesus. Me halataan siinä ja kerron, kuinka Jeesus on ihana. I'm so excited, I gotta go call my wife. Mä oon niin innoissa, että mun on pakko päästä soittamaan vaimolle. You don't understand. I've told her so many times and it hasn't happened. Mä oon kertonut vaimolleni niin monta kertaa, että mitä ei tapahtunut. I said, honey, guess what? Sitten mä sanon vaimolle, että hei, arvaa, mitä tapahtuu. Today, at work, tänään töissä, God spoke, click. Jumala puhui, click. I went, all right. And I called Dan, that pastor, the guy that I was gleaning and learning from. No, sit mä soitan Danille, sille church. Pastorille, joka oli mun opetuslapseuttajani. I said, dude, guess what? Mä sanoin, että hei, arvaa, mitä tapahtuu. God spoke to me today. Jumala puhui mulle tänään. About some guy, and I told him my testimony. Eräästä tyypistä, mä kerroin, mitä oli tapahtunut. Oh, Todd, I'm so proud of you. Ja Dan oli, hei, Todd, mä oon susta niin ylpeä. Awesome job. Mahtava homma. Wow. I get home that night. No, menen illalla kotiin. Man, my wife was mad. Mun vaimo oli tosi vihainen. I don't want to hear it. Mä en halua kuulla mitään. Don't say anything. You're gonna lose your job. Älä sano yhtään mitään. You're gonna get fired. Sä saat varmasti potkut töistä. We need this money. Me tarvitaan tää raha. No, honey, God, no, I don't want to hear it. Ei, kun mä en halua kuulla. So I took a notepad and I started to write down. No sit mä otin lehti ja rupesin kirjoittamaan todistusta. So I kept on praying for just as many people. Ja mä jatkoin rukoilemista monien ihmisten puolesta. And in the next 5.5 months. Ja seuraavan 5.5 kuukauden aikana. It would take me 45 minutes to an hour and a half. Mulla meni ehkä 45 minuuttia vielä puolitoista tuntia. To write down all the testimonies that happened each day. Että mä kirjoitin ylös ne kaikki todistukset, mitä päivittäin tapahtui. And my wife didn't want to hear any of it. Vaimoni ei halunnut kuulla niistä mitään. But who else was I gonna tell? No, kelle muulle mä olisin kertonut? I had to tell her. Mun piti kertoa hänelle. She just didn't want to hear it. Hän ei halunnut vaan kuulla. So, this is when it gets really good. Nyt tulee sit se hyvä juttu. So, 8.5 months have gone by. 8.5 kuukautta on nyt kulunut. And my wife says to me one day, ja vaimoni sanoi eräänä päivänä I'm gonna go shopping with you today. Et tänään mä lähden sun kanssa ostoksille. I said, no way. Mä olin, että ei ole totta. She goes, yes, I am. I said, why? Hän sanoi, joo, kyllä mä olen. She kysyn, says, että miksi? Because you take too long. Hän sanoi, että sen takia, kun sulla kestää liian pitkään. She said, I'm going this way and you're going that way. Hän sanoi, että mä meen tohon suuntaan ja sä meet sitten tonne toiseen. You will go to that side of the store, this side of the store, I will go to that side of the store. Mä meen tälle puolelle kauppaa ja sä meet tolle toiselle puolelle. We will not see each other inside the store. Me ei siellä kaupassa nähdä toisiamme sitten. I go, okay. Mä ajattelin, okay. I went and told Destiny, my daughter, I said, guess what? Mä menin sanomaan tyttärelleni Destinille. She goes, what? Arvas mitä? No. Now by this time, my daughter has seen hundreds of people healed in public. Tähän mennessä mun tyttäreni on nähnyt satojen ihmisten parantuvan julkisilla paikoilla. I said, mommy's going shopping with us today. Mä sanoin, että äiti lähtee meidän kanssa ostoksille tänään. She's no way. Tyttö on, että ei ole totta. She goes, we're not going to pray for anybody, right? Me ei varmaan rukoilla kenenkään puolesta. I said, I don't know. She's not going to see us in the store. En mä tiedä. Ei äiti näe meitä siellä kaupassa. Probably. Ehkä. So we go to the store. No, me my wife goes over there. I go over here. Me mennään sit eri suuntiin.
We're walking down the aisle. Me kuljetaan siellä käytävää pitkin. And we see a lady that's on one of those scooters. Me nähdään sellainen nainen, joka istuu sellaisessa moottoroidussa pyörätuolissa. I said, come on, Des. Ja mä sanoin tyttärelle, että hei, mennään. Mom's way over there. Äiti on tuolla tosi kaukana. So we run down the store. We go, hey. Me juostaan sille naisen luokse, että hei. Oh, what? Oh, no mitä? She's with her granddaughter. I said, can my daughter and I pray for you? Tämä nainen on lapsen lapsensa kanssa ja sitten mä sanoin, että voidaanko me mun tyttären kanssa rukoilla? She says, oh honey, I'm okay. Hän sanoi, no kuule kuulta, mä oon ihan okei. Okay. I said, no you're not, you're in a scooter. Ja mä sanoin, no ethän oo, kun sä istut tommosessa pyörätuolissa. She goes, I'm fine. Ei, kun mulla on kaikki ihan hyvin. I go, please let us pray for you. No voisitko sä kuitenkin antaa meidän rukoilla? She goes, honey, I pray every night. Nainen sanoi, että hei mä rukoilen joka ilta. She watched a certain healing evangelist on TV. Hän katsoo tiettyä parantaja evankelistaa televisiosta. She said, he prays for me every night. Hän sanoo, että tämä evankelista rukoilee mun puolesta joka ilta. I said, well, we're members of the body of Christ. Can we pray too? Mä sanoin, että me ollaan myös Kristuksen ruumiin jäseniä. Voidaanko me rukoilla? No, I'm fine. Ei, kaikki on mulla ihan hyvin. So I looked at the granddaughter. Sitten mä katson hänen lastenlastaan tytärtä. She's about 8 years old. Se oli tyttö, noin 8-vuotias. I said, do you want to have your grandma play with you again? Mä kysyin tytöltä, että haluatko sä, että mummi leikkii sun kanssa vielä? The grandma looks at me and she goes. Mummi katsoo mua ja puistelee päätä. Nice. She goes, grandma, let us pray for you. Ja tyttö sanoo, että mummi, rukoillaan sun puolesta. I said, what's the problem? Is it your knees, your back? She goes, it's my back. Mä kysyin, että missä on ongelma polvissa, selässä, ja nainen sanoo, no selkä. She said, my spine has been fused. Hän sanoi, että sinne mun selkärankaan on laitettu joku tämmönen. I didn't know what that means. Putki, ei kun jäykistetty, se on pistetty kuntoon. Mä en edes tiennyt, mitä se tarkoittaa. Her spine is fused in the seated position. Se on laitettu sellaiseen istuvaan asentoon, se selkäranka. She can't stand up straight. That's how she stands. Hän ei voi nousta ja seistä suoralla selällä. She's had 4 back surgeries. Hänelle on tehty 4 selkäleikkausta. For 27 years her back has been fused in the seated position. 27 vuoden ajan hänen selkänsä on ollut tällaisessa istuvassa asennossa ikään kuin. She's never been able to play with her granddaughter. Hän ei ole koskaan voinut leikkiä tämän lapsen lapsensa kanssa. So she says, fine, hurry up. No, täti sanoo sitten, no okei, pitäkää kiirettä. Some people say, well, how's God gonna work with that? Joku saattaa kysyä, että no miten Jumala tommosen kanssa voi toimia? Oh, we're so silly. No me ollaan ihan hupsuja. God's so merciful. Jumala on niin armollinen. He is love. Hän on rakkaus. So we prayed in the name of Jesus. Me rukoiltiin Jeesuksen nimessä. Granddaughter's praying in Jesus name. Ja tämä tyttären, ei kun lapsen lapsi rukoilee back kanssa. Be healed. Selkä parane. I said, all right, can you get out of that cart? Ja mä sanoin, että no niin, voit sä nousta siitä. She goes, honey, I'm in pain. Ja hän sanoi, että hei kuule, mulla on kipuja. I said, but how are we gonna know if it's better? Mä sitten kysyin, että no mistä me tiedetään, onko se parempi? She said, it's hurting me right now as we speak. Nainen sanoi, että mua sattuu just nyt tällä hetkellä. I said, please just get out of the cart and check it. Mä pyysin häntä, että voisit sä kuitenkin nousta ja kokeilla, onko tapahtunut. Siellä so she gets out of the cart. No nainen nousee. She's trembling like this. Hän tärisee tällä tavalla. It's severe pain. She's sweating. Hänellä on tosi kovia kipuja ja hän hikoilee. Not because the Holy Spirit, because she's in pain. Pyhä henki ei vaikuta vaan koska hänellä on niin kovat kivut. So my daughter and her granddaughter and me all put hands on her back again and say in the name of Jesus. Joten hänen lapsen lapsensa, mun tyttären ja minä laitamme kädet hänen selälle ja sanomme Jeesuksen nimessä. All of a sudden her back went pop. Yhtäkkiä hänen selästään kuuluu tämmönen ääni. In the store. Siellä kaupassa. I could feel it. Mä tunsin sen. And she goes like this. Ja hän menee näin. And I went, oh my God. Ja sit mä olin, oh. I never saw anything like it in my life. Mä en ollut koskaan nähnyt elämässä mitään tällaista. The granddaughter looks at her grandma that's going like this. Lapsen lapsi katsoo mummoa, joka ojentautuu siinä. She's never seen her grandma stand up straight in her hän whole life. Hän ei ole koskaan nähnyt, kun mummi seisoo. She says, grandma, run! Hän sanoo, mummi juokse! The granddaughter and the grandma go like this. No sitten ne kaksi siitä lähtee juoksemaan. Down the aisle and they come back. Käytävää pitkin tulee takaisin.
And I'm like, oh my gosh, this is amazing. Destiny's like, what's a fusion? I go, I don't know, but this is awesome. Mä olin, että ihme, tämä on ihan ihmeellistä. Ja tyttärin kysyi, että mitä se semmoinen selän jäykistäminen on? En mä tiedä, mutta on mahtavaa. And in walks my wife. Ja sitten vaimoni kävelee paikalle. In the aisle. Sen käytävälle. Right now. Just tällä hetkellä. My daughter gets behind me. Tyttäreni menee mun selän taakse piiloon. See, people don't have any idea how bad it really was. Ihmisillä ei ole mitään käsitystä, miten vaikeeta meillä oli. You need to see the people that are persecuting you. Sun täytyy nähdä ne ihmiset, jotka sua vainoaa. You need to see them as sons and daughters that don't know it yet. Sun pitää nähdä heidät tyttärinä ja poikina, jotka eivät vaan tiedä vielä sitä. You need to understand that you suffer for doing good. Sun täytyy ymmärtää, että sä kärsit tehdessäsi hyvää. The Bible says in 2 Timothy. Raamattu sanoo toisessa Timoteus-kirjeessä. It says that we suffer for the sake of the elect. Että me kärsitään valittujen puolesta. What that means is when I suffer for doing good. Se tarkoittaa, että kun mä kärsin tehdessäni hyvää. In front of people. Ihmisten edessä. It's because they're the elect of God. Se johtuu siitä, että he ovat Jumalan valittuja. And they might have never seen a Christian that walks in faith. He ei ole koskaan ehkä nähneet uskovaista, joka vaeltaa uskossa. But if you would dare to be an example of God. Mutta jos sä rohkenet olla Jumalan esimerkki. People around you would just come on board. Niin ihmiset sun ympärillä tulee mukaan kelkkaa. If you would just become radical love. Jos susta tulee radikaali rakkaus. People would come on board. Niin ihmiset tulee mukaan. So my wife is not on board yet. No mun vaimo ei ole vielä mukana. She's like this. Hän on ihan näin. And I said to the lady, I said, ma'am. Mä sanoin tälle rouvalle, että I said, this is my rouva. Best friend. Her name's Jackie. Tää mun paras ystäväni, hänen nimensä on Jackie. Could you go and tell her what God just did for you? Voisitko sä kertoa hänelle, mitä Jumala just teki sulle? I sure will. Mä todellakin voin. She walks down there. My kävelee wife sinne. Like, oh, vaimo, she hates confrontation, dude. Mun vaimo vihaa semmoista, että asioita tulee this ihan kohti. Tää ei ole nyt hyvä juttu. She is purple. Hän on aivan violetti. The lady looks back at me like, is something wrong? Nainen katsoo mua sitten, että onks joku pielessä. She talks to my wife looks at the ground like this. Mun tämän nainen kertoo todistusta ja vaimoni she vaan puistelee päätään. Sitten nainen nousee ja nostaa paitaansa. She shows my wife a scar on her back that's that big. Näyttää vaimolleni selästään arven, joka oli tämän mittainen. And my wife burst into tears. Ja mun vaimoni puhkeaa itkuun. Sobbing, not just a little bit, a lot. Hän ei vaan vähän nyyhkytä, vaan hän todella itkee. You can hear her crying at the end of the aisle. Sä kuulet hänen itkunsa sinne käytävän päähän asti. Destiny goes, oh, daddy's mommy crying right now. Destiny sanoo, että oh, isi, äiti itkee just I nyt. I said, yes, she is. Kyllä, äiti I said, itkee. They're good tears. Mut ne on hyviä kyyneleitä. Serious, you have to be there. Sun olisi pitänyt olla paikan päällä. My wife comes up the aisle. She can't even control her crying. She's losing it. Vaimoni tulee sieltä käytävältä meitä kohti ja hän yrittää kontrolloida, mutta ei. Kaikki on ihan piparina. I lose it because this is my best friend, man. No, multa menee kaikki hallinta, koska tämä on mun paras kaveri. This is the woman I've given my life to. Tämä on se nainen, jolle mä olen antanut elämäni. We walk out of the store crying. Me lähdetään sieltä kaupasta itkien. Get in the car. She doesn't say a word. Mennään autoon. Vaimoni ei sano sanaakaan. We get to the house. I put the groceries away. Mennään kotiin ja mä laitan ostokset pois. I went back in the bedroom crying. Menin takaisin makuuhuoneeseen itkien. For an hour and a half, I thank God. Puolentoista tunnin ajan mä kiitän Jumalaa. For this woman that he's brought into my life. Tästä naisesta, jonka hän on tuonut mun elämääni. I thank God for what endurance looked like. Kiitän Jumalaa siitä, miltä kestävyys näyttää. I walked out of that bedroom and my wife is bawling on the couch. Kun mä tuun pois makuuhuoneesta, niin mun vaimoni itkee siellä sohvalla. I said, hey. Sanoin, että hei. You okay? Onko sulla kaikki ihan hyvin? No, hey. I said, what's wrong? No mikä on pielessä? She said, God just spoke to me. Mä sanoin, että Jumala just puhui mulle. I go, what did he say? No mitä se sanoo? She says, he told me. Hän sanoi, että Jumala sanoi mulle. I gave you a brand new husband.
että mä annoin sulle upo uuden aviomiehen. This is what he said. Näin hän sanoi. He just believes me. Why don't you? Sun aviomiesi uskoo minuun. Mikset sinäkin? And we held each other. Ja sitten me syleiltiin toisiamme. And she said, "Who am I to stand in the way of God?" Ja sitten vaimoni jo, että kuka mä olen seisomaan Jumalan tiellä? I will never stand in the way of God again. Mä en koskaan enää tule seisomaan Jumalan tiellä. I said, "Honey, you never stood in the way." Mä sanoin, että hei rakas, et ole koskaan seisonut hänen tiellä. She goes, "You know what I mean." No kyllä sä tiedät, mitä mä tarkoitan. I said, "Awesome." Oh, mahtavaa. 9 months. No 9 kuukautta. It was labor. Oli synnytyksen tai työn aika. Literally. Ihan kirjaimellisesti. Now my wife's on page. Ja nyt mun vaimoni on päässyt samalle sivulle. They told me I have to wrap this up, this part, this TV part. Mulle sanottiin, että nyt täällä kokouksessa täytyy laittaa homma pakettiin. And get you into prayer mode so that we can pray. Ja saada meidät kaikki semmoiseen rukousmoodiin. Listen, I just want to share this. 3.5 months when I went to a meeting. 3.5 kuukautta sitten, kun mä menin kokoukseen. I saw in the Bible that Jesus would baptize us in the Holy Ghost and fire. Mä näin Raamatusta, että Jeesus lupaa kastaa meidät pyhällä hengellä ja tulella. Now this is when I had prayed for all these people. Tämä oli silloin, kun mä rukoilin kaikkien näiden ihmisten puolesta. And not seen breakthrough. Enkä ollut nähnyt mitään läpimurtoja. But I went to this meeting. Mut sit mä menin tähän kokoukseen. That wasn't even about that. Eikä siellä ole ollut edes kyse tästä. It was a healing meeting. Se oli parantumiskokous. I'm sitting there out in the crowd with about 1500 people. Mä istun siellä noin 1500 ihmisen joukossa. I'm like, "God, what is that Holy Ghost and fire thing?" Ja mä kysyin Jumalalta, että hei, mikä tää pyhä henki ja tuli juttu oikein on? And all of a sudden the man that's speaking, he goes, "Son." Yhtäkkiä se mies, joka on puhumassa, sanoi, että poika. Yes, you with the funny hair. No just sinä, jolla on toi hassu tukka. Stand up. Nouse ylös. I stood up. He goes, "You've been asking the Lord for the Holy Ghost and fire, haven't you?" Mä nousen ylös ja hän sanoi, että sä olet pyytänyt Jumalalta pyhää henkeä ja tulta, eikös näin? And people around me like braced me. Ja ihmiset mun ympärillä, ne vaan ihmetteli. Boom! This thing hit me. Ne tuli ja ympäröi ja sitten tuli. Oh! Näin. Dignity is not a fruit of the spirit. Pyhän hengen hedelmä ei ole arvokkuus. That day I got baptized in the Holy Ghost and fire. Sinä päivänä mut kastettiin pyhässä hengessä ja tulessa. And from that day forward it's been on. Ja siitä päivästä lähtien se on vaan jatkunut. And it's gotten more intense and more intense. Ja siitä on tullut vaan intensiivisempää. So my question for you. Joten mun kysymykseni sulle on. Is, are you ready? Ootko sä valmis? If you're in this room. Jos sä olet täällä paikan päällä. And if you're, are they still watching on TV? Vieläkö sitä katsotaan lähetyksestä? Yes or no? Are you or not? Okay, I'm talking to you if you're not, and if you are, I'm talking to you too. Mä puhun sulle siellä ruudun takana, oot sä siellä tai et? If you grew up in the church. Jos sä olet kasvanut seurakunnan keskellä. I understand that this is, there's, that Lutheran is the dominant denomination here in Finland. Mä ymmärrän, että Suomessa luterilaisuus on pää, niin kuin kristillisyyden haara. That's awesome. No se on mahtavaa. The Bible says that you must be born again. Raamattu sanoo, että sun pitää syntyä uudesti. Born again is different than growing up in church. Uudesti syntyminen on eri asia kuin kasvaa seurakunnassa. How many people here have not been born again in the room? Raise your hands. Miten moni teistä täällä paikan päällä ei ole syntynyt uudesti? Nosta kätesi ylös. Listen, you could have grown up in church and that's okay. Sä oot saattanut kyllä kasvaa seurakunnan keskellä ja se on ihan okei. But you must be born again. Mutta sun täytyy syntyä uudesti. What happens is that when you agree that Jesus Christ is Lord. Kun sä oot samaa mieltä sen kanssa, että Jeesus on Herra. Which you already probably believe that.
Sä ehkä uskotkin jo näin. But you must invite him to come and make his home inside of you. Mutta sun täytyy päättää, että sä pyydät häntä tulee asumaan sun elämääsi. How many people here have never invited him to make his home inside of you? Stand up. Kuinka moni täällä ei ole koskaan pyytänyt Jeesusta tulemaan asumaan sinun sisimpääsi? Nouse ylös juuri nyt tällä hetkellä. If you've never invited him to make his home inside of you, stand up, please. Nouse ylös, jos sä et ole koskaan pyytänyt Jeesusta tulee asumaan sun sisimpääsi. Come on, I need you to stand up. This is really important. Tämä on tosi tärkeää. Nyt täytyy vaan nousta ylös. Put your hand up if Laita you're one käsi, of those. Jos sä olet yksi tällaisista. You've never invited him to come and make his home inside of you. Et ole koskaan pyytänyt Jeesusta sun elämääsi. I need more light so I can see what's going on here. Täytyy saada saliin vähän lisää valoa. It's okay. This is really awesome. I'm not telling you to come down forward right now. Mä en pyydä teitä nyt tulee Stand tänne up right eteen. Where you're at. Nouse If you've siellä. Never said, Jesus, I'm asking you to come and make your home inside of me. This is different than growing up in church. Nyt on kyse jostain eri asiasta kuin siitä, että ollaan totuttu, käyty seurakunnassa. Nyt sun täytyy nousta ylös, jos haluat pyytää häntä sun elämääsi. There are so many people watching live right now that are in their homes standing up right now. Monet kotona, jotka katsoo lähetystä livenä, niin he ovat nyt nousseet seisomaan. I want everybody that's in this room to pray with me right now. Mä pyydän, että jokainen täällä paikalla rukoilee nyt mun kanssani. This isn't embarrassing, this is amazing. Ei tää on noloa, vaan tää on ihmeellistä. It really is. Ihan oikeesti. I want you to say this. Haluan, Lord sanot, Jesus. Haluan, että sanot, Herra Jeesus. I believe. Minä uskon. That you died for my sins. Että sinä kuolit minun syntieni puolesta. I believe. Minä uskon. That you are the only way to the Father. Että sinä olet ainoa tie isän luo. And right now. Ja juuri nyt. I'm asking you. Minä pyydän sinua. To forgive me. Antamaan anteeksi. Of all of my sin. Kaikki syntini. Today. Tänään. I give my life to you. Annan elämäni sinulle. And I'm asking you. Ja minä pyydän sinulta. To make your home inside of me. Tule ja tee kotisi sisimpääni. Today my life is yours. Tänään minun elämäni on sinun. And your life is mine. Ja sinun elämäsi on minun. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Simple. Yksinkertaista. So I just want to say goodbye to the viewers online. Mä haluan nyt sanoa heipat kaikille katsojille. And I want to tell you to write the TV station. Ja pyydän, että sä kirjoitat TV7:lle. And to tell them that you made a decision to have Jesus come and live inside of you. Ja kerro heille, että sä olet nyt pyytänyt Jeesuksen sun elämääsi. So Father, I thank you in the name of Jesus. Joten Isä, mä kiitän sua nyt Jeesuksen nimessä. For everybody watching right now. Jokaisesta, joka katsoo juuri nyt. God, I thank you for what's about to happen inside of this arena right now. Kiitän sinua, Isä, siitä, mitä täällä areenalla tulee tapahtumaan. I'm asking you for a mighty baptism of the Holy Ghost and fire. Pyydän sinulta Pyhän Hengen ja tulen voimallista kastetta. On this amazing day of Pentecost. Tänä ihmeellisenä helluntaipäivänä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. And everybody said. Ja kaikki sanoo. Amen. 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 All right.